Täällä Pyhättöllä sijaitsee saari, jossa on kesäisin oikein kunnon poikain kesäparatiisi, Pyhättön poikaisasiain leirikeskus Paratiisi. Sitä ylläpitävät Pyhättön poikaisasiainyhdistys, Suomen lapsisotilasliitto sekä Mannerheim-yhdistys. Poikain sentterissä oleksi kerralla jopa 200 nuorta ja uljasta suomalaisurota viettämässä reipasta suomalaista leiriselämää, kun aamulla kajahtaa aamuherätys. Kas pojat, käykäähän aamumuonaan kiinni, ei sitä suinkaan kaikille riitä. Nopeimmat poikalapset saavat aamulla syödäkseen ja pärjäävät siten muita paremmin leirin ankarissa olosuhteissa. Ja mitä vielä, Hermanni teltassa ei olla herättykään, kun nopeimmat ovat jo syöneet voikannikkansa. Hermanni joutui jättämään joukkueensa teltan melkoiseen siivoon. Taitaa pojalle olla luvassa kunnon selkäsauna. Aamumuonituksen jälkeen seuraa jo päivän tärkein osuus. On maamme laulun ja lipun kunnioituksen aika. No Pellervo, annahan kuulua! Leirikersantit eivät ole liiemmin tyytyväisiä Hermannin joukkueen volyymiin. Kun keuhkot on laululla saatu avatuksi ja kokonaan puhtoisiksi, on kunnon jymppän aika. 3 tunnin jymppan jälkeen pojat kiirehtivät tervehtimään muonitusalustaa, joka tuo heille 4000 tonnia kunnon kotitekoista kirnupiimäspelttiä. Ja kyllä sitä tarvittiinkin, ja kyllä sitä kulutettiinkin yli 100 litraa leirispoikaa kohden. Jotta pojat saavat syödäkseen, heidät velvoitetaan 10 kilometrin ruokahalulenkille. Juoksu on lapsille sanomattoman nautintorikas kokemus, elämä pursuaa valtoimenaan nautintoa näille kesäparatiisin asukkaille. Ei makiaa mahan täydeltä, pojat saavat vielä siistiä Pyhättön metsän ennen murkinaa. Ja nokka ei kauaa tuhise. 100 kesäpoikaa saavat metsän priimakuntoon vain 8 tunnissa. Poikain kesäleiri Paratiisiin on päästetty myös muutama flikka siistimään syömälän olotiloja. Pyhättöllä kaikille riittää töitä ja lähes kaikille riittää murkinaa. Myös Kullervo nauttii täysin rinnoin poikien kanssa telmimisestä, eikä malta pysyä kesäleiriltä poissa. Ja kas, ilta jo hämärtyy. Taas on täydellinen päivä poikain kesäparatiisileirillä vietetty. Kullervokin innostuu illan tullen. Nukkuminen poikain kanssa lienee lempipuuhiaan. No pojat, antakaas kuulua. Oliko meillä tänään mukavaa?